Yes. Asemaan. Reeveli, toimit punaisen partian partionjohtajana, saitko? Sain. Sinisellä nyt pääsee silmät tonne Killzone ykkösellä. Pystytään vaikuttaa kakkoselle myös tarvittaessa. Ja sen nelosen sijainti on tiedossa, ettei ole muuten niitä. Joo, nelonen on suoraan pohjaisen tästä. Hyvä. F2:sta saa sitten lisää viev distancea, jos kone kestää. Nelonen kontaktissa. Onks punaisella havainto noihin? Raportoitte. Kontakti oli suoraan norttiin sitä nelosesta. Saattavat ampua nelosesta yli meitä, että pysykää suojassa. Joo, vähän paukkuu tähän viereen kyllä. Nelonen käynnistää irtautumisen. Nelosen viimeinen ukkona tässä oleva irti, eli nyt on tuli vapaa sinne tuota nelosen vanhoihin linnoitteisiin, mikäli näette liikettä siellä. Soimaa tänne päin. Vihollishavaintoja nurt kaukana vielä. Ryhmän verran.
tarvitaan. Sillä joo, näkyy liikettä. Sininen on. Sano vaan. Sininen on aika supersoitu tässä. Good. Se vihollinen liikkuu sieltä miinakentän jossain siellä takana. Paljon sen on matka? 300 metriä tästä tonne miinakenttään ja nelosen asemiin. Vihollista puskee sitä rinnettä alas. Liikettä oikealta vasemmalle koko ryhmän verran. Eihän se ole se oma nelonen. Eli viholliset on siellä miinakentällä, sitä lähempänä on niin omia. Varmistakaa nyt vielä ketään ammut. Joo, vihollista kaukana nurtissa. Nelosen vanhassa asennossa vihollista. Mikäli ne ampuu teitä, niin ampukaa takaisin. Muussa tapauksessa odottakaa, että ne pääsee vähän lähemmäs ja avataan tulivasta sitten. Ja oli ne SMF-vihuja, että... Okay, hyvä. Se oli 340 suuntaan, eli ne liittyy vähän meidän vasemmalle puolelle. Joo, okei. Okay. No mitä meidän näin liikkuu? Joo, oikein. Sieltä tulee ne nelosen äijätyt kohta meidän asemiin, eli on siellä Mount Capitolilla, niin ne on päässyt meidän taakse nyt sinne omat. Eli nyt pohjoisessa ei ole kettä omia enää. Hei. Siellä yksittäistä väkeä liikkuu, joo. Suora Nord-vihollista. Kiikaran hetken tonne Nord-Westiin. Tää sielläkin tapahtuu nyt. Nord-Eastissä hiilistä. Joo, Reveli. Pidä sen punaisen partion kanssa piikille sitä Nord-Eastia. Sinne kuitenkin ne, sinne suuntaan ne saattaa yrittää meistä ohi, niin kato, että sinne ei ketään livaa. Ootteks Pigioni asuma? Ei, on ok. Joo, pitää vähän väliin kysellä, kun ei tästä muuten tiedä tippuuko. Joo, tuolla on suunnassa 330, joku 100 metriä tosta tiestä, niin vihollista. On. Punaisella savulla on vihollista siellä jenki vitosen jenki kutosen välillä. Sinne pyydettiin meitä suppressoimaan, mikä on nyt mahdollista. Ne käyttää sitä tulipesäkkeenä nyt ilmeisesti. Siellä on joku KK, mikä meitä räiski. Eli punainen, avatkaa tuli sinne tuota jenki kutoselle päin. Vihollinen vähän yrittää tuonne oikealta ohi. Joo, oikeat kuuluu ammutaan, siellä on se nelonen meidän takana ampuu tuonne meidän Northeastin.
Mutta siniset yks maassa. Tulin takas ylös, paikkaan. Päähän. Vihollis tulee tosta sinisen 30 suuntaan, etäisyys 250 metriä. Kumaako? Jatketaan suppressoimista sinne jenki vitosen ja jenki kutosen väliin. Sitä jenki kutosta nyt pyritään niinku pitää painopistealueena, eli se vihollinen ei toistaiseksi tunnu niinku puskevaa eteenpäin sieltä. Eli tässä on todennäköisesti yksi joukkue meidän kanssa kiinni ja toinen on jossain reservissä niille nyt. Partio ainakin perääntyy tuolla takaisinpäin. Vihollisella. Kyllä. Kutti. Se yritti ilmeisesti sitä oikeeta laittaa. Uudelleen valkoisella savulla vihollista puskee eteen. Yks partiolla tappiota. Sininen OK. Otettiin vähän osumaan, mutta olen tässä ihan pystyssä nyt. Pystyssä. Kumaako? No niin, okay. Valkoisella savulla vihollista. Nyt näkyy Kilsa on kakkosella porukkaa juoksee southwestiin päin. Kiikaroneet ketkä tänne on. Joo, vihollista ne koukkaa nyt westin puolelle. Kolmonen pisti tulee niiden niskaan. Näyttää aika hyvältä. Onko se ihan avoimella KK tulessa? Sinisestä savusta vähän vasemmalla ja ylöspäin. Onko se armi kai vielä ok? On. Four, I need you to... switch fire towards north, northwest, kill zone 2, defend the area, Yankee. Correction kills. Tilannetta lähettelä vakaa, linja kestää, sillä kill zone 1 läpi on jotain yrittäjiä. Joo, ne juoksee ihan päässyt avoimella siellä. Pystyykö sinisen asemista vaikuttaa sinne? Pystyy joo. Aika hyvin näkee. Joo, naapuriryhmä pistää KK:ta sinne. Ei ne tosta pääse kyllä.
Antakaa tuli tukea sille, ristituli on silti aina kivempi. Punainen, onko siellä northeastissä näkynyt mitään? Pääseekö se vihollinen eteenpäin vai jumittaako se nyt siellä tiellä? Ei mitään näkö havaintoa. One, stay in house to right flank. Right flank looks good, we just checked. The enemy has not gotten past the marker. Enemy force is now approximately 100 meters east of uniform 1. Try to suppress them. One, this is 10. Send traffic over. House east flank. East flank is looking good. Enemy hasn't gotten past the minefield. They're still stuck at killzone 2. Copy. Try to preserve ammunition and keep them pinned down. Pystytään suoraan nordista yrittää joku äsken. Roger, conserving ammo. Tarkasti. No siellä on ainakin joku KK ja sitten jotain partioita siellä. Meillä annettiin nyt pyyntö, että yritetään vähän säästää ammuksia, kun tää nyt menee tämmöisessä staattiseksi taistelusta tällä hetkellä. Partiot järjestäkää suunnilleen, että yksi taistelija kerrallaan ampuu. Koordinoikaa keskenään, että kuka milloinkin. Kuitti. Saan. Ode voi kiikaroida tässä jonkun aikaa. Tuli äsken granaattinen jäsen, jotteks sininen osumaan. SMK on pommi. Täällä on Pinktonin maassa, pystyks medikki tulee. Jotu. Tunnu päähän, siirappaleista. Alpha 4 estimated that 10 strong, got one casualty. Copy 4. No SMF tuu ennen tässä paikkaan. SMF tukee. Eiks meidän lämäri siis vaipoi? Siinko me sun myös tajuttomana, vaikka siinä on CPR. Yeah, Alpha 1 also reporting enemy in the white smoke at the blue Alpha 4 marker. Säkää siihen. Alpha 10 Alpha 4, has Alpha 3 moved from their position phase 1 now? Or not ever? Flintlock, asema. Alpha 3, vissi vähän northeastin päin. Step by over. 3, this is 10. Jos on ajan tasolla, missä olet. Kuitti, onks se monta kannua ammuksia? 3 is alpha, they're still holding. Copy. 4 and 2, this is 10. Maintain suppression on the north-northwest. White smokes, enemies in those white smokes. Try to advance. 2 acknowledged. Tai vähän lähemmä. Four copy. Pieni. Saan tasataan vähän näitä, pistän sulle parille preppuun. And to all squads, I guess we need to start preserving ammunition. Sä oot täynnä. Joo. Two, this is ten. Siis tänne. Siinä on edelleen se palkkisensa. No SMF myöstä maissa. Sinisestä nyt on yksinään elossa. Tai pystyssä. Enemy infantry advancing. White smoke, northwest. 100. Onks se T-mies pois maissa? Voi reisä paikkaa. Onks punainen edelleen OK? OK. Tarvitteeks tuo apua niitä paikkausten kanssa? Joo, se on tästä, missä me näet varmaan sektikis mitään päin vähän. Siihen se on jo. Niiden asemien edessä. Se on, pulssi löytyy ja pää paikattu. Varmaan se sit itekseenkin nousee kohta. Johnny pystys. 2, this is 1-5. 2.
advise you start whipping that OTV. Perkeleesti savua tässä Kilsanen ykkösen sautti päässä, et varmaan nyt savujen avulla yrittää tulla tästä läpi. Kunnan etumaastossa lähelle, et Kilsasen taas tehdä. Enemy now pushing heavily northwest due to heavy smokes. Jossain sadamuksen päässä. Savus tulee nyt northwestista läpi. Focus on the nearest enemy by those that heavy line in northwest. Hyvä. Saatteko te pidettyä sitä westiflankkia enää? No on meillä tässä kaksi kivääri pystyssä, eiköhän. Tein nyt paljon välitetty supersoonista, kun tämä tulee. Alpha 10 Alpha 4, did you put down more red smoke, over? I can't believe the red smoke's our enemy. SMF pystys. Alpha 10 Alpha 2. Kuoronin suunta 040, vihdoin taas siellä lähestyy meidän rinnat. Red smoke east of our position, confirm identity. Nyt on kaikki paitsi T-mies pystyssä. Ei on T-mies pystyssä ollut koko ajan. Armi kai sun oikealla North East, okay. Heitet sen rintain lähellä, nyt sitten vihollisen taas täällä tosi lähellä. 1-5 for 2. Enemies are north of that red smoke. Joo, tästä meidän North Eastin tän rinteen alapuolella, sieltä joku rampa hyökkää päällä. Okei, okay, on sulla miehiä. Lähellä, lähellä, lähellä! God. Alpha 1, close contact into North East. Enemy North East of blue Alpha 1 marker. Kääkri. Punaisella tosi lähellä North East. Alpha 3, good rep. Liikettä. Sininen on suppressoitunut taas. One, you need to hold out. No ne, heittäkää granaatteja sinne northeastiin. Hold east, let me know. Punainen, koittakaa päästä niin Alpha 1 Phase 2 vara-asemiin. Back our eastern element just a little bit because we're getting flanked from the north east. Punainen, vara-asemiin southeastiin. Koittakaa ne kyllä ja sitä pääsille. Sinne Alpha 3. I need you guys to fall back. Yeah, we just started to falling back to Phase 2. Jäkri takas Revely Hub. Ei paha. Vantage 10, are we losing heat? Still holding. But they're close. How close? Grenade range. That's not good. 4, this is 10, I need you to reinforce the east. How copy? Good copy. Are you asking us to go into Alpha 1's position, over? Make up the go south. And go southeast of Alpha 1. You good guy? You know any dead bodies? Hold spot moving, copy. I wouldn't go there, that's Storm. Yeah, but the water script's fucked, so I don't know. 2, this is 10. Arvi kai meillä on täällä vara-asemissa, niin että meillä on some tyyppejä vielä. Eli meidän vara-asemissa on nelosta. Kyllä. Flintlock, ootko elossa? Reveli, tee semmonen pisto sitten sinne. Kato missä ne helvetit sinne vihollisille, jos ne on tässä North Eastissä, hei. Niin kierrä pikkasen pidemmältä sillä Eastistä, iske selkään näitä. Vuoden North East, toi on. Noin, noin. We can hold this ridge. Ja sinisen lipasti lakka. SM, kelkanen. Tai punoinen. Reveli tippuu. Yellow. Joo, reveli. Right, see you in there. We need a morale patch. Onks punaisesta kettään paikalla? That's a good one, yeah. Kuumas paa. Taks reisille. Punainen respawnas just. I'm scared. Jes, eli kaivetaan ne pot X-reisille. Me ollaan nyt viimeisen elonjääneen Oden kanssa tulossa nyt siihen Killzone 6 pohjoislaitaan. Älkää ampuko meitä. Enforcements to spread to phase 4 and establish defensive slides as planned. Alpha 2 acknowledged. Copy, I assume you just respawned. Mulle kävi joku englantilainen kertomassa, että sieltä päin tulee vihollista, mutta en tiedä sitten. Is that correct too? No me ollaan, me tullaan sitä vihollista selkää, jos sitä tässä välissä on, niin ei oo tässä ketään nyt. Hurry up. Me tullaan se Killzone 6 läpi. Jos siellä on omia, niin sanokaa, että eivät ammu meitä. Main push from the enemy seems to be coming in from the west, so be advised to. Any Alpha 2 guys?
any other two guys who do not have an entrenching tool, can you final survivors of Alpha-1 have now entered kill zone 6 heading mikä home. Everything north of us is enemies. Kolmosen rakennuksiin. Copy. Alpha 3 have you duck into the factory. Let's wait on you. Star left, I'm missing two men there. Still respawning. Backpack. Copy. Tuliks sinisen kaatumatta tässä respawnissa? Yeah, I have inside the factory and I need you guys to get into position. Niin, kun ne jäi sinne vuotamaan, kun ennen as you will paikalle. From those locations. We need to have them focus on something else other than the factory. Alpha 10, Alpha 4 received you last, and we are approximately 90% strength. Most of us retreating, two of us respawning. Odota loppukunto. Tulla vissiin muutenkin perille. Joo, ei muuta kuin asemiin tästä. Pistetään tää jontka umpeen, mä kaivan tähän yhden linnottavilla. Data wise, enemies already weaving the kill zone 5. From north. Miksi se näkyy noin? Kuomaa. Aika pienen linnat ne kai. Tulee vähän lähelle. Pelkästi sä et sinne jumiin. Eli sitten vaan asemiin, eli meidän tehtävä nyt pitää toi killzone 6 kiinni, kun se vihollinen tulee sinne. Eli jos kaikki poterot on kaivettu, niin sitten ei muuta kuin paikat valaamiksi. Onks sulla ammuksia? Joo, mulla on. Jees. Ja respaajat jakakaa lippaita sitten meille ammuksettomille. Mulla on vielä kaivuuhommia kesken, mutta SMF, ei kun ode saattaa tarvita. Joo, mulla on 2,5 lipasta. Jees, ode voisi ottaa mun repussa kaiken mitä saa tiedetä. Eli rem. Huitti. Onks meidän kunnossa? Joo. Mulla on liivissä 10 lisää, niin. Mulla on jostain syystä PKM lipas repussa. Olisi se kiva, jos kaikki saatais käytettyä, mutta tästä saa ammuksia, jos haluat. Miks meidän KK punaisessa? Alpha 10, this is Alpha 4, be advised. My one kanssa semmoseen paikkaan, että se pystyy tuota laakson pohjaa kuopimaan sillä KK:lla, ja että ne pääsee tarvittaessa sinne varaasemmin hyvin itse sitten, jos se vihollinen kuitenkin pääsee selkään. Copy that. Quitti. Se, käytännössä se muun joukkueen puolustussuunta on niinku northwesti, eli me ollaan ainoa porukka, joka pitää tätä northeastia, eli se on nyt tosi tärkeetä, että tää pitää tää linja. Alpha 1 has established phase 4. Copy. Two has phase 4. Tarvitsetko lippaita? Ei, mä en ampunut mitään. Arma guy. Mä tarviin. Tulee savua tohon rinteeseen. Mä tässä kaivan samaan aikaan, että nopeammin tää kahdestaan menee. Lapio hommia. Two, this is 10. Send it. Have you set up phase 4? I affirm, we are in phase 4 right now and are digging in. Copy. Get advised, enemy yeah, might be pushing at any time. Kill some 4. Acknowledge. Out. Hetkinen, miten se toimii tuon reppu? Eikö siinä pitää ace interaction? Ei, ihan vaan scroll wheelin sieltä open se repun nimi, mikä onkaan. Aha, vitsi. Action menuallakin tekee jotain vielä. Tässä on 4 lipasta. Mä tarvii sieltä. Mulla on
kaksi jäljellä. No, mulla on 10 liivissä, ota kaikki vai mitä siellä repussa on. Otan kaiken. Kiitos. Onko siellä varaa asemalla poteroita? Eli siellä Saltin kivikossa. Ei pitäisi. Mä lähden kaivaa sinne. Punainen, pitäkää te nyt näitä asemia. Tosiaan nyt on äärimmäisen tärkeää, että tää laaksopohja pitää ja että tuota savusta ei tule vihollinen läpi. Mä kaivan sen varaa-asema tonne vähän taimessa. Joo, odotas kiikaroitut savuun. Ei onko nyt mitään näkynyt siinä. Ihan kun ne tulis vähän niinku eteenpäin koko aika pikkuhiljaa ton savun kanssa. This is 2-10. Call for 10. Do we have any friendlies in Killzone 3 this time, over? I wouldn't assume so. There might be some left for us yet, but if you spot anyone there, be free to shoot. Copy, 2 up. Alpha 1 spotting an awful lot of smoke north of Killzone 6, but no movement. Copy, I assume enemy is also reinforcing and moving into position. So, use the time you have to build up your positions and assume good sectors. Roger, Alpha 1 is down to 6 men, we'll do the best we can. Or to rest in the respawn. Yep. Kymppi epäilee sitä, että Alpha vihollinen todennäköisesti huoltaa nyt siellä siellä savuun suojissa, niin tässä ei varmaan nyt ihan hetkeen tapahdu mitään, että vielä jos on jotain asemia, mitä pitää parannella tai muuta, niin ehkä nyt saattaa olla viimeiset hetket tehdä sitä. Let's kaivaa trenchiin. Marksmen, see any spotters, take those out, don't let them have any breathing room. 10, this is 2. Punaisen linjan eteläpäässä on nyt siinä määharjanteella ainakin yksi tosi hyvä asema sitten, mistä saadaan sitä tietä pidettyä kiinni trottas. Mä pistän siihen bunkkeri. Tai ehkä parikin. So this is obvious, but your face line kind of... Tähän lisää tuohon oikealla. Hot copy. To acknowledge. The last man, out. Pitäis päästä ryömimellä karkuun, joo. Loistavaa. And... Since it's very silent, we advise they also might try to recon by fire, so they want you to open fire and have them spot all your positions, so maintain control of your squad that you don't expose the whole squad. And try to switch positions if able. Tulee kiltona alas. Sille kutoselle. Kyllä. Enemy pushing into killzone 6. Copy. Joku muu ryhmä aloitti ampua. Joo, tuli vapaa heti kun mahdollista. Lähellä, northeast. Vitaasolta tulee kanssa vihollista, että olis käynyt sillä raamista päälle. Suoraan pohjastolle. Copy. Try to help. Two and one as well as you can. Odotte osumaan pyörimillä suojaa. Killzone 5 remains empty. Help with the west and east. Hock up before. You copy west and east. Teemies suoraan etenä on haltti. Two send it. Be advised.
Good. 2 is currently in contact with approximately 2 squad-sized element advancing south from Tango 1 towards the minefield. Over. Okay. I don't know. Tulee lähelle tehasta, Nort. Onks ne siinä muurilla jo? Kyllä. This is Alpha 1 reporting. Enemy have reached the factory walls. Confirm, I can hear enemy report me inside of the factory already. Tämä niin tulkaa taaksepäin sinne salttiin. One, this is 10. This one. Sit trip. Suffering casualties at X-ray 9. Still holding. Copy, you are being pushed from the north, right? Yes, and from Tango 6 area as well. Receiving fire. Copy. Seems that the enemy have a base of fire at the Tango 6 area and they have pushed into the factory area. Copy. Forward your forces towards northeast east to help out one. I'll copy. Good copy, we're moving the entire squad. Be advised, we have contact from Kilton 5. Tulkaa irti sitä X-rayysiltä jos pääset. Tulkaa saatte siihen punaisen vivan päähän. Katsokaa missä mä oon, siinä on hyvä tasema. Koitte. Good copy. Hello, hyvää työtä. I think they got about 2 minutes until we receive reinforcements, so hold out guys, hold out. Kohta pitäis tulla vahvistuksia kuulemma. 3, this is 10. Upstream. Have you got any enemies inside the factory? Tää pääsi just juoksemalla, jos jäi tänne saltti. I think they are now yanked in. Koitte tuu vähän punaisemman tuohon southeastiin. Are you up to 100%? Joo, tulee aika paljon tulta, en tiedä, jääkö siellä matkan varrella joku. Huomaa, kun alas. Kyllä, otin nää tietyt saatti puolelle. Pääsenkö Revelin liikkeelle, vaatteeko kantaa? Pääsemme liikkeelle. Palaan tänne sattiin nyt kans. Ode nyt tässä kivillä. Yes, lähetään. Hyvä, me pidetään QM:n kanssa, että etuvartija-asema tässä, niin pitää kantaa niitä kiviä sitten. Takaliekki, mä ammun tuon kessin tänne edelleen. Oho. Jesp. This is Alpha 2 message for platoon. Go for 10. Alpha 2 just lost both its squad leads. We're down to, third backup squad leader. Copy. Maintain your focus towards kill zone 4 in there behind the minefield. Let them be focused that they don't get past you. Pääseeks loppu punainen ja medikki sieltä pois? Tuonne etelään. Punainen just tuolla. Se medikki on tässä kivillä. Okei. Enemy in the white smoke Tango 6, north east of the area. Alpha 10, this is Alpha 4. We have occupied the huts to our east. We've got eyes on kill zone 6, the southern end of it. We're currently in engagement with hostile contact northeast of it. Onko sinisen resmat kanavalla? Kyllä.
ollaan tässä kivillä. Alpha X Phase 4 etelään. Sininen saa. Alpha 1 has received reinforcements, bring them in into X-ray 9 south from the rocks. Tietä pitkin, tosta me päästään loppuista. Joo. Kopi. Tämä pitää silmällä, että Respassa sanottiin, että tuolla kisoon kutosella voisi olla jo vihollista. Jep, siellä on. Me jouduttiin jo perääntymään ekan kerran. Onko se KK hengissä? On. Onko se KK tänne ettei? Ja se linnut suoraan etuvasemmalla, etuoikealla, sorry, tie yli. Street stand. Tien yli northeasti. Street stand. Tuolla muurilla oli muuten joku kurkki ja ammuin pois. Kill through field lines. Enemies inside the factory and tree is falling. Ja koko tähän asemaan, tosta näkee helvetin hyvin sinne laakson pohjalle. Yes. Toinen kivääri tähän mun viereen, tähän nähdään muuri. You say tree is completely fallen? Yes, yeah. Sounds so. I got enemy voices inside the compound. So I might be going down. 1-5 is up, yes, on this net. Hey guys, oh, we're lähellä aivan. We're just outside, you want us to come in or not? Se on vihollinen. You cannot come inside. Vihollinen siellä savussa, me ollaan sinne punaisen viivan salttipäässä. Well, no vihollinen on jo tuolla kompondin sisällä. 5, I'm set up at X36. Kyllä. Meidän tehtävän pitää tätä sektoria, että ne ei saa sinne lisää jengiä sisälle. Se on hieman pääsyks. Lisää tulee. I've said this up before, we're requiring ammunition for our marksman SPD. Is there any running around? Mikä sitten päästikö ammustilannetta punaiseksi tonne savuun ammuskelessa, että kuulalle tulee vielä käyttö. Jos ammutta, niin ammukaa hitaasti ja nautiskele. Tulee savu turvin lähemmäs North East. Tämä on synkka. I would then have four be advised. We joo, hyvä idea. Section coming in, section size and three coming in from children 5. Maybe cut 11 right. Engage. Alpha 1 reporting enemy pushing kill zone 6 approaching in smoke. You need to hold out. Tossa ihan montu puheella yks. One, this is 1-5. Communicate with me as best you can. Oliks se single tälle? Status for your guys as you're going down so we can reinforce as you turn. Johnny, ammuha sillä singolla tonne montu pohjalle. Me advise Alpha 1 to take contact from north northwest. Siinä suoraan meistä norttiin, siinä syviin kohta. Check. Sounds like we got enemies moving in from Tango 2. Johnny, how to granate? Entäkää granaatteja takaisin sinne. Kaikki granaatit vaan sinne laakson pohjalle, antaa mennä. Two cop. Alpha 2 confirming. Tango 2 is contact. Me on pokin väärä granaatti kans tähän kivien yläpuolelle puihin. Sininen, ottakaa irti sinne taimelle kiville, ei kuolla kaikki tähän samaan läjään, kun ne puskee lähelle. Joo, ite tässä on. Tulkaa loput siniset tähän. Joo, punainen pitää pietää tää etupartioasema sinin taakse. Meni kivestä se taimella kiville. Nähdään, mistä se ampuu. Tonne puskee paljon vihollista. Reveri, suunta 10. Se on siellä montun pohjalla, niin kuin nyt reisi. Voitti, mä oon laskenut ainakin 15 liian päässyt vielä sitten viinut alas tonne faktorin pohjoispuolella. Velko on ranaatte. Oletteko, että tää ampuu joku OG noin puihin? Loppu on. Kerpele. 10, this is 2 actual back on net. Otan noita laatikoita. Joo, ota vaan.
pidetään me jotain kiviä. SMF, onko se tullut tuosta tien yli siis jo? Ei oo vielä. Edelliset asemat vihollista kuin se on. Kuitte. Kuumottaa liikaa, niin tulkaa taaksepäin. Sininen jatkaa siitä sitten. Meillä on hyvin näyt sivustat nyt kiinni. Ei oo mitään hätää. Rauhassa vaan pois. Savut resettasi jonkun takia, niin joo tosiaan tässä nortissa suoraan ihan lähellä tien toisella puolella. This is 2, go ahead. SMF suunta 20 pohjalla. Be advised, we are at full strength. Currently not in contact, over. Yksi ääni putas. Check, you're seeing nothing along the Tango 2 area. Osuin toiseenkin sille. Keeper. Roger, what's the situation right now? Where are you dug in at? Joku juoksee aitaa. Currently we are at the altitude phase 4 line, as briefed. Split one or two riflemen off to the east to keep eyes on the factory proper. Make that happen. Acknowledged. Punainen, jättekö te eloa? One sit rep. Toistaiseksi. Onko se asema punaisella savulla vielä hallussa vai menetettiinkö se? On hallussa. Odeen sen saman kuusen juurella liikettä. Elf 1, 15, just kaatui yks. Tai niinku kuoli, haavoittu näistä tilasta. Alpha 1 has at least for the time being stopped the enemy push in kill zone 6. We have inflicted casualties on the enemy. We're still in full numbers. Good copy, 1, keep up the work. Elf 4, 1-5, sit rep. Taisivat olla siinä tiellä jo lähimmät. Eli punainen teidän ihan vieressä taitaa olla joku. Alpha 4, we're still holding X5, X7, and we're still getting contact from inside the factory. We're lobbing grenades over, and we still got some contact round about kill zone 4. That's where we're receiving fire. Nää, on vielä siellä toisella puolen tietä kuitenkin. Good copy, 4. 2, if you can fix the location of that fire in kill zone 4, do so. Acknowledge, we're in contact at this time. Light contact north-northeast, we're engaging. Onks kuvaamaa vielä pelissä? Jees, punaisella niin yksi haavoittunut, yksi kadonnut. Ja edelleen se alkuperäinen asema on haus. Hey, to all units on this net, if any of you guys got Truth of Baton in your section, or no, you should be on the stead right now. Toons of Baton, could you throw the gear script down for Dark Sim? Osa sitä vihollista luikkii tuolla savun turvissa karkku. Mun on saatu sen kaksi haavoittu, mutta QM on vähän huonossa paikassa. Mä en tiedä, pystykö mä hakemaan sitä sieltä. Flintlock on stabiili, pitäis pystyä pelastamaan. Joo, tuen tossa tätä raahausylitystä. Ei, punainen lähtee irti nyt, ymmärsinkö oikein? Kuitti. Sinne sinisen asepaan vaan kiville. Sininen, pystyttekö te lähettää yhden miehen mun tueksi tänne Eastin kivelle, tänne alarinteeseen? Sure. Joo, tulee. Hyvä. Lähettäkää joku, jolla on ammuksia, mulla on viimeinen lipas menossa. Joo, mun löytyy. Alpha 10, this is Alpha 4. Be advised, we can hear the hostiles talking inside the walls. And apparently they're gonna make a bid for going outside the walls. East we don't know which way yet, over. Vanha sasaimis joku päävilkkuun. Keep an ear on it, let me know what they choose to move. 1, 2, prep for pushes on the flank. 2 acknowledged. Acknowledged.
meillä yhtään savua sen voi, niin saisi ehkä huomaa vielä pelastettua. Mulla on, mihin pitää heittää. Siinä oli kaivattu siinä juoksuhauta punaisen vanhoihin asemiin siitä oikealle. Siinä kyllä sitä vihollista jo ei kyllä lähetä voin siitä enää yrittää. Voitti, ei sitten yritä. Selvä. Mä suosittelen manuaalista respaa siis. Eli Big Johnny piässä suunta, mä tähtään tästä Northwestiin. Good. No savut ei oikein toimi enää, ne tolleen häviää vähän ajan päästä. Alpha 2, this is 1-5, reference green tracers northwest. We have enemies moving east to west from kill zone 4. Yep, acknowledged, we're taking casualties. Night 5. Yes. Roger, how many casualties at this time? Tuot tulee lisää. Alpha 4, this is 1-5. Suora nortti, aidan itäpuolella. Northwest. I need you to shift the group section to cover that defense. Niin sä teet aidalla. Cover that kill zone. Alpha 10, this is Alpha 4, be advised. 2BNB have to leave now, so we're going to move to engage in this way if we can. Sieltä kivitä näette paremmin. If you can do that in the direction of northwest up the hill, please. Suora näkymä olisi periaatteessa sinne, mutta joo, hirveästi ammassa. Okay, Chef Rod, just do what you're going to do there. Alpha 2, I need you to shift in the center a bit more. I need you to take up positions between X-ray 3 and X-ray 5. Konekiväri saatiin helo. Tulee niinku tuon aidan mukaisesta sinne jo osumaan. OD, onks sulla PK mikä on murrakussa? Ei oo enää. Ota, okay, ei sitä. Alpha 1, this is 1-5, sit rep. Still holding, killzone 6. Check, one, you're likely gonna have contact pushing around into your flank on the west. You might want to set up some defense that way too. Roger, we got our hands full with enemy to our north and at the shitty little walls. I'll see what I can do about that west flank. Check, two, I need you to push in to, sieltä tuli varoitus, että se westi flankkikin on ilmeisesti kaatunut, eli sieltä westistäkin saattaa tulla vihollista. Levittäkää sen mukaan. Acknowledged. Kuit, Reveli sinne northwestiin. Tulee tähän kiville tulta nyt, jos tää on aika tarkka. Kävin kurkkaamassa tossa, mutta en kehtaa jää tuon. Squad, just gotta hold on until a reinforcement schedule. We're starting to absorb the majority of this attack. They're likely having casualties. We'll have to start reinforcing here soon, so just hold on. 10 or so minutes. Toi ihan vieressä. Hallista tossa pian toisella puolella kivistä. Flintlockset otti osumaa tuohon. On hoitaa sitä heti. Meidän kaivettu asema. Siis meidän vanha asema. Joo, meidän kaivettu asema siinä, mistä olitte aiemmin. Joo, mä oon paitu. Mä oon hoita flintlockia. Miks kuolee? Tuli pas just. Spaani veivi kuumat kanssa. Mitä? Jees, pelasin vahvuus enää yks mies. Me tehdään Big Johnin kanssa koukku sinne kylkeen. Varokaa, teemme sen reiveli siin. Mennä. No ihan tossa meidän itäpuolella, tien toisella puolella. Mikä se oli turvallinen? Se on kiva. Joo. Mikä ihan. Mennään irti tonne southwestiin. Eli punaisesta vaan yksi hengissä. Kyllä. Tässä sinisestä.
SKD Big John ainakin. SMF. Joo, SMF on hengissä, tuli just, että mä saan tien toisella puolella kivellä, pikku kiven takana. Kuomarkki tuli just takaisin veivistä. One, this is ten. Osuko armiköihin? Ei, mä komensin tuota plahia ja komentoporukka kasan nyt vittuun tästä, kun tulee tosta punaisella savulta tuon vihalle. Mä oon siitä punaisesta samusta niinku suora sautti. Pitää nyt tätä toista tietä halus. Copy, this is 10. Four is located. In between X7 and Y3, we have audio one enemy comms to the factory. Copy, enemy is passing factory southeast. Copy, advisor, last time using off the factory, now the rest of the... We could have gone for a full push in a few minutes. Joo, jos on single, niin ampukataan nyt punaiseen savuun siihen kiven takana vihollista. Can we get an update on where enemies situations? Enemies inside the factory, enemies southeast of the factory. Karkaa se maa tosta vaikea ampuu sen singolta. One, this is ten. Kukka ja sitten kivestä oikealle. Our western flank. Currently, we have moved east to point X-ray 5 to help cover kill zone 4 a little bit better. Some contacts. Copy. Kertokohan nyt sieltä idästä kaukaa. Niin, musta tuntuu vähän pelottaa, että ne kertaa ton jatkan pohjalta tonne southiin päin. Jotain liikettä. Meillä on omia kuitenkin jo tuolle kivillä ihan tän tien tuolla itäpäässä. Pitäis olla se itäflanki kiinni. Mistä noi tulee? One, yep. Odotti osumaan. Three, this is ten. Lahi huutaa armikaa pitkästä ja tähkkäs. Eastern flank. Enemies are already past the factory in the south east. Laitin tietenkin tota kompilta. Alpha one still holding positions east of the rocks at X-ray 9. Enemy heavily pushing from the west. So 3 and 1, I need you to try to flush out the enemy out from kill zone 6. As into a counterattack. Enemies pushing us. Alpha 2, this is 1-5, enemies pushing our west. White smoke is enemy. Oliks niitä sinkoja? Acknowledged, we're engaging. Se on granaattinen, heittäkää tuon kuusalle. Voidaan vyöryttää toi harjanne tästä ja ampunut sinne mäen alle. Sitä et käydä loppuun ja tahtelisi ampumista. Siellä joku granaatti räjähti, nyt mennään. Minä heitä. Joo, mennään, se osui ihan just minne pidikin. Varokaa vaan sitä alariin, että sieltä suoraan nortista. Koukatkaa sieltä iististä, mä suojaan. Mä ammun suppressiota yhden lippa. No niin, se on suorittanut. Niitä on tuolla North-North-Eastissä vastarintaa ja kattoo tähän aika hyvin. Laita sulle pari erastikkiä riippuun, mutta ei pelaa vielä pysyä. Joo, no siis on jotain... Enemies have come from the west, they are in Alpha 2 Phase 4 building. Can confirm, enemies are pushing west, they are X-ray 1. Vanhois asemis ampuu meikä. Enemies west of blue smoke, Alpha 2 phase 4.
punaisessa taistelijoita jäljellä. Reevi edelleen kivillä. Kuomaa. Tie Eastwall. Kuitti sininen, uskaltaisitteko työ laskeutua tänne Laakson pohjan puolelle tänne northeastiin, jos me mennään punaisen kanssa tuosta niinku westipuolelta ja yritetään ottaa tämän harjan nyt haltuun. Pysäytään siinä vanhalla linnoitetulla asemalla. Eli X-ray 9 asti mennä. Saitteko? Missä on loppu sininen? Mä oon tässä Reivelin kanssa samassa paikassa. No mä oon sen kuuman vieressä. Eastpuolella. Nyt ollaan suunnilleen kasassa. Mennään vaan tällä porukalla. QM kärkeen Northwestiin, siivo. Mä tuun perässä. Three and one to stay in house, the east side. Alpha one busy. Suoraan north. Three holding X-ray seven. Saapuvuoren puolella liikettä. Okay, sorry. You guys are not able to do a counterattack on killzone 6. Suunta 40. Ensimmäisessä asemassa vihollista, se on muurilla. Is that correct? Valkoinen saapuu vihollista. I'm trying to get my troops together. Copy, enemy pushing in from the northwest. Enemy is pushing in X-ray 5 building. Joo, valkoinen saapuu vihollista. Taistelusuunta sinne. Enemy is X-ray 7. Siinä northeastissa. Alpha 1 has retaken the X-ray 9 red line, the south edge. We dig down there, we'll see what goes on here. Copy, they're now pushing in heavily from the west. Alpha 1, if able, pushing to the east. East Istanbul. Tuomme edellisessä asemassa tien pohjoispuolella, vihollinen. Tien pohjoispuolisessa asemassa ainakin yksi vihollinen. Revi maassa. Paikkaan. Kuomat tietää taistelua. Enemies in the white smoke on the west flank. Granaatin nörttiin. Menetetään tää asema. Mikä siellä omien joukkojen muus homma? On ne siellä hengissä? Ollaan hengissä punaisen viivan eteläpäässä, mutta vihollinen räiskii meitä tähän. Nyt tulee northwestista tulta kanssa. Joo, joen pohjalla, tai jatkan pohjalla northeastissä liikettä meni tuot savua kohti. Tulee savun turvin eteenpäin. All call signs reporting. Alpha 1. Alpha 1. Lyhyen. Okei. Okay. Yep. Alpha 4. Reveli on kyllä totaalisen paskana. Niin on tää toinenkin. Joo, tää vuotaa vieläkin. Ne on pukivärgranaatti nyt tuolta joen tai jontkan pohjalta northeastista tänne päin. Sinne menee nyt lisää porukkaa tuolta northista. Joo, elvytän Reveliä. Paikattu, mutta ei oo pulssia.
pushing X-ray 5 from the north-northwest. Nyt on pulssi. Kannattaa varmaan SM tulla taimassa. Joo. Nimenhuuto järjestyksessä. Armika ja T-mies hoidettu. Pictoni. Ode. SM. Sininen, mikä teidän sijainti on? Ode on Kiveltä northeastiin tässä tien. SMF Johnny on täällä Eastin puolella tietä, täällä jossain puolisvälisen rinnettä. Okei, eli se itärinne on nyt kiinni. Joo, pitäis olla. Vihollistella tehtaan pohjoispuolella. Alpha 1 in contact with enemies north of the factory area. We're still holding the kill zone 6 area, but we're receiving fire. The east flank should be holding. But they're pushing heavily from the northwest now, squad 1. They're at X-ray 3 and 5. En osunut. Suututin ne vaan. Harmi. Ihan avomaastossa kekkaloi ukot siellä. Pystyn menemään, mutta ei mitään. Pitäis opetella pelaamaan. En tiedä. This is everyone. C-trip. Alpha 1 with 5 people defending X-ray 9 south. Break, break. This is Alpha 4. We're about to go down and bleed out here. They're pushing, we got enemies pushing east, flanking around kills on 6. Looks like they're going for a south flank there. Last transmission out. Leikkari kun osuu päähän, mutta ei silti kuole. Kovia jätkiä. Johnilla enää 1,5 lipasta. Mulla viimeinen menossa. Mä lipastan reeveli. Without guards, I think we got a wave incoming. Se ehkä vielä, mä en tiiä. Mä olin läsykeä ja noin, mutta taju ei tunnu tulevan. Ojanpohjaa yritti vielä ainakin yksi tuolla kuikkiin. On toinenkin vielä. Mä ainakaan saa. North-east ojanpohja. Haavuttu. Flintlock respalla mihinkään tästä. Tulokaa sinne X-ray 9 punaisen viivan eteläpäähän. Siellä on edelleen actioni. Ei oo vihollinen tullut läpi. Kuitti, se on vaan mie. Alpha 1 has received reinforcements, moving them to the X-ray 9 now. Copy. All squads, this is 10. Push east side, push east side. Kill Alpha 50, try to reorganize a counterattack from the east. Alpha 2, respawn most of the squad, pushing northwest on respawn now. 2, be advised, enemies north of X-ray 3 and 5. Try to push in. To acknowledge. They are waiting in the forest in the north. Some are within 50 meters of X-ray 3. Enemies advancing X-ray 3. Just the end of this
siellä meidän ensimmäisessä asemassa. Nyt pushing X3 suurta. Se on ihan avattu kiverkanaatte. Flankin west. Ja ne ampuu KK:lla sieltä northeastin kulmalta. Enemy machine gun at the north east edge of the factory suppressing Alpha 1 heavily. Tien yli ei sit kannata mennä siihen kuoleen. Niistä pitää irtautua niin suoraan saattiin. Kuka saat ryhmä täysluku, siis mä melkein kuvittais tehdä tuota koukku tuolta Eastistä. Täällä Eastissä pohjalla on joku kolme jätkää tuolla tuommossa joen pohjassa. Pene saadaan sitä haettua, kun toinen suppressoi ja toinen hakee. Kolmella miehellä ei onnistu. Mä oon ainakin kolme vihollista nähnyt siellä ajan pohjalla vielä, ellei enemmänkin. Kuulemma, onks paljon ammuksia? On, tarvitko? Kyllä mä voisin mielellään. Puolikkaat lippaita vaan. Jos voit reppu heittää kaksi. Mulla on takas sitten, kun oot vahvistukset, ootte päässyt tänne. Se on vain me, mutta ok. Jes, arvikaa, tossa toi savu meidän siellä ekossa asemassa, siellä on vihollista, mukaan lukee yksi KK. Joo, kut. Ei kannata hirveesti päätä näytellä siihen suuntaan. Reveli, oliko sulla niinku kaksi miestä vai yksi? Yksi paikalla Flintlock-matkalla. Tääpä semmonen homma, kun pääsette tähän, niin teemme sen minä suojataan teitä. Niin tehkää tonne northeastiin vastaan hyökkäys. Sain. Mulla on vähän semmonen kutina, että ne otti irti takaisin tuonne, kun ne ei näkyy pääse puskeen tuolta. Näin parempi meille. Liikettä. Flintlock, onko etään minulla saavut taisteluun? En oo nyt ihan varma teidän sijainnista, mä oon tässä alueella. Tule se ison kivikko. Se ison kivikko. Mä ehkä näen sut. Joo, tuu vaan yli. Northeasti, varsinais. Northeastissa valkoisen savua taas. Joo, just siinä valkoisen savua alla on yks äijä. Tuolla on vihollisia. On. Arvika, lähetkö saman tien vai haluatko, että tuhotaan näytä tässä nähdään? Joo, menkää saman tien. Eli T-mies, ammutaan tuonne valkeiseen savuun suojatulta. Punainen varokaa, että ne ei ammu teitä nortista. Takaisin vaan, jos näyttää pahalta. Me suojataan tuonne valkeiseen savuun nyt. Nortista vihollisesta. Mä haluan, että te kierrätte sen nortin vihollisen kylkeen, jos vaan pääsette tonne nyt. Mä kaadun. Valkoisen savu vasemmassa laajassa ei. Riippu. Menkää äkkiä niinku loppuu ammukset meiltä. Kuitessa kuoma on haavoittunut teistä Eastiin. Joudutaan jättää sen sieltä. Se on aika kuolle, että ollaan lähellä sitä valkeita savua, niin lopetetaan ammut. Korjaus, mä lopetan jo nyt loppu ammukset. Viki on odotettu, että kattois kuomaa, ja saatais pelastaa sen teidän välissä. Joo. SMF taisi mennä maahan. En oo maassa. Okay. Mä niinkään tuo armikai. Mä oon pystys. Reveli valkoisen savun reunassa. Koitti, T-mies, tuli seis, punainen siivotkaa se jontka. Sininen, mikä teen sijainti on, ottiko sitä edelliseen Eastissä? Jep. Sininen, menkää vaan punaisen perässä sinne valkeiseen savuun.
Eli se killzone kutosen kautta koukku. Älkää menkö sinne miinakenttään kuitenkaan. Ja yritätte pistää sitä vihollista, mikä on nyt siellä linnatteessa, niin kylkee sieltä northeastin kulmasta. Saitseko? Johnny nyt ammutti. Ykkönen tässä plahi, me pusketaan idästä kaikilla mitä meillä on teidän läpi. Tuli just kaikki respot. Armi kai Ode. Ode kerro. Onks tänne mikä tilanne? Pitsa on vaikka tossa hengissä, mä elvytän sitä. Mies, mene sinne auttaa sitä, niin jos se saadaan pystyyn. Mä pidän tän kulman. Joo. Joo, siellä on tota, ryhmällinen vihollista nyt siellä tehtaan itämurilla. Paikka alkaa siellä. Älkää tulko se tie yli, käy huonosti. Kuitti. Tosiaan me tapelattiin sen verran respassa, että muu joukkue nyt hyökkää täältä meidän itäpuolelta tuonne Kilson kutosen läpi. Tyhjennetään tää itäpuoli pohjoiseen suuntaan. Sit kun me päästään tuohon X-ray 9 tasalle, niin me puolustetaan vestiä, kun muut kiertää ja tappaa kaikki. Tarvitko ammuksi? Hetkinen, mikä oli siis meidän puolustussuunta? West. Eli mennään tohon X-ray 9:lle, tohon A1PH4:lle ja vestiin suojataan muiden hyökkäystä, kun hyökkää Kilson kutosen läpi pohjaseen ja koukkaa. Oikki. Arvikai tarttu lippaita. No tein osuma. Ei oo hätää, jatkokaa. Coming in from the east, potentially. Roger.
So a little west of it. Flintlock. Onko täällä ketään muuta? On täällä jotain. Redforin hyökkäyskö nyt sulaa ihan kokonaan tuonne pohjalle. Joo. Did Opfor run out of tickets? Yep. Finally. Opfor has run out of tickets already. And I mean, the attack is basically just a slider. Bluefor just has like two or three angles of fire. How come the spectate mode is it once again working? I can't see the side icons. It is not indeed. By design. Like, is it not a new update that you can actually see the markers representing each side? So, it's a feature, not a bug. Well, I mean, it would be fairly easy just to add like the players as suspected abilities. Donald, behind this wall? Is the Bluefor out of tickets as well, or it's us? So both sides got slaughtered again. Well, I mean, Bluefor got like a massive. Oh, the machine gunner died. I mean, yeah, I don't know. Is there any Bluefor spectators here? I don't think so. More and more Bluefor guys are coming in. Okay. So we're gonna have to see the AAR, but I think there has been a lot of friendly fire going on. Lately. Yeah, I got shot like three times by our own guys. Okay, so Bluefor had a lot of blue. We didn't have that much. We had some, but not that much. Because Alpha didn't push as fast as we thought. So
Bravo made flanking maneuvers, and that was the first time we got blue. Second time was that Bravo pushed southeast on the north from the road, and then Alpha started shooting us from the rear. Little blue, blue, but that happens. Shit happens. But yeah, Blue I actually made it through the entire mission they with are just one light. Pulling in more resources to the factory and holding it. Yeah, I'm afraid that they're pushing far too open part, like close to the crossroad. There are no cover and the enemy is in the valley, so well, it doesn't make much sense. Opfor's idea was to push from the eastern side and cut off your reinforcements from there, but obviously we didn't get through, so breaks. Yeah, the Bluefor on the field were far too strong to respond with. In the beginning, Opfor commandos worry that we are running out of ammo. Kinda. Shoot as well. I mean, Alpha 1 had some troubles with ammo. In first contact, was on the Bluefor side. But with 20 mags, and after the first contact in the open, well, close to first minefields. After that contact, I had 3 mags left. Yeah, well. You have 3, I have it's only fun. Half of that mag. You actually have to... 50 rounds. There is a lot of shooting and not that much of... I think I've shot off about 300 or 30 magazines for the machine gun. Yeah, something like that. I've just been running around picking up new ammo from the home squad. I think I emptied the squad twice. Oh, it's time to check if a team killing, buddy. You do that now? I put some Fortimite mics in a position. Okay, now we can actually see the spectating. Hey, the icons reappeared, yeah. Yeah, it's just okay, so basically Alpha 3 and Bravo 2 are flanking. Don't know why. I wonder if Opfor knows about the minefield they're about to enter. I'm also thinking, why are they attacking through our own minefield? Yeah. Roger. I heard they were to the east. I was like, move west, don't go east, you're gonna kill yourselves. Did we know when the last Bluefor on... Yeah, that's a good question. I was looking for a spectator slot and then I went back to mine and spat me in the north. We started, yeah. That's... yeah, okay. That's why you're up there. Died as well. Yeah. I thought. Yep. This is gonna be 5 minutes. I'm surprised you managed to see me crawling up through concealment like that. Yeah.
Oh, Spirit died as well. This actually has been pretty fun that either side doesn't have vehicles at all. Yeah, there's no vehicles for anyone. Yeah, so it's much more, well, more action for everyone. You can actually do something. Almost constant action. Just by grabbing them, screaming, I'm kilo 15, I'm taking you east, and driving a wedge into the enemy attack. East of Crossroads, what that is that? Fun. On the... Yeah, I think overall it has been a very, very fun mission, and a different kind of mission from the ones we usually play. Yeah, usually we have a lot of vehicles, or light vehicles, so... Lightly armored vehicles, so not having any vehicles means a different kind of mission. Counterattack pushed straight into majority of the enemy. Yes. Oh, we knew it was going to happen, but there had to be a play, right? Oh, dear. Yeah, shame that it turned out so obvious. Guess that's what you call blunted. So there's like one Russian in a tree suppressing all of Alpha 2. At least platoon. No spectator slots. What the fuck is Bluefor firing in the south? Bravo took most of the casualties. Alpha is actually pretty good shape still. Well, Alpha 1 is fucked up, but... Is there a way to see markers for players? AAR. Hold on. After cool. Okay. Good game, guys. Good game. Fun.